Tervetuloa Pikollinnan hienoon 30-luvun keuhkotautiparantolaan. Vuosisadan alussa oli opittu tuntemaan auringonvalon tuberkkelibasille ja tappava vaikutus ja myös havupuiden pihkalla ja tuoksulla sekä bakteereista vapaalla raikkaalla ilmalla uskottiin olevan tervehdyttävää vaikutusta. Niinpä pirkanmaalaiselle keuhkotautiparantalolle etsittiin paikkaa ilmavasta mennyntuoksuisesta luonnosta. Myös rakennussuunnittelulla taisteltiin kaupungistumisen myötä levinnyttä tuberkuloosiepidemiaa vastaan. Arkkitehti Eino Forsmannin suunnittelema Kangasalan pitkän ahteen vuonna 1931 valmistunut keski parantola eli Pikonlinna on tyylikäs esimerkki aikansa modernista funktionalismista. Ajateltiin, että lepo, virkistäytyminen ja arkihuolista irtautuminen ovat tärkeitä osatekijöitä parannemisprosessissa. Rakennuskompleksin valoisuus, toiminnallisuus ja muunneltavuus olivat tärkeitä suunnittelun perusperiaatteita. Täällä kelpasi avata isoja ikkunoita ja nauttia luonnosta. Heti parantolan eteisaulassa saapujaa tervehtii perinnettä ja luontoa ylistävä Karstetin seinämaalaus Kaarina Maunun tyttärestä Kangasalalaisen harjun maisemassa. Joku vastakin voidaan aistia luonnon läheisyys ja pihkan tuoksu. Käytävät ovat siistejä, pitkiä ja valoisia. Ikkunaverhotkin ovat aikakauden hengen ja tyylin mukaisia. Parantola on suuri. Tilaa tarvitaan, sillä onhan keuhkotauti yksi vuosisadan alun suurista kansantaudeistamme. Portaikon kivipinnat ylös parveketasoille asti ovat ehtineet tukea monia nousijoita. Kuluneisuus näkyy, mutta kestää varmaan vielä pitkään myös jatkossakin. Etelään aukeavat pitkät parvekkeet mahdollistivat suurenkin potilasmäärän raitisilmahoidon. Ikkunoiden avausmekanismi ohjaa sisään tulevan ilman katon yläreunaan, joten suora veto ei kohdistu potilaisiin eikä myöskään henkilökuntaan. Parvekkeen vuodetuolien yläpuolella on lukuvalaisimet. Näin mahdollistuu raittiissa ulkoilmassa lueskelu varsinaisen valoisan ajan jälkeenkin. Miehille ja naisille on erilliset parvekkeet. Tuberkuloosia vastaan ei taisteltu pelkästään parantoloissa, vaan kansanterveystyötä ja valistusta tehtiin kaikin tavoin ja kaikissa sen aikaisissa yhteiskuntaluokissa. Tämä juliste on vuodelta 1913. Keittiön taso oli aikakauden huippua. Suuret ikkunat toivat valoa myös keittiöön. Moderni työskentelysaarke helpotti arkea. Laitteet olivat huippu uuden aikaisia saksalaisvalmisteita. Yhteen vuonna 1931 toimitettuun kattilaan mahtui 150 litraa keittoa. Kuvassa näkyvällä neljällä kattilalla saatiin jo aikamoinen määrä ruokaa isollekin ihmisjoukolle. Myös ruokasalissa oli muunneltavuutta. Tila voitiin jakaa taittoseinä ovella. Yhtenäinen tyyli palveli monikäyttöisyyttä ja muuntelun mahdollisuuksia. Huoneiden välissä oli lasiovia. Tutkimushuoneiden vuoteissa ei ollut mitään tarpeetonta. Tästäkin heijastuu funktionalismi jo ensikatseella. Laboratoriohuoneessa oli kaikki tarpeellinen lukuisia analytiikkaan tarvittavia reagensseja ja sentrifugia myöten. Tuuletusikkuna aukesi katon suuntaan, joten suora veto henkilöstöä kohti voitiin välttää. Valohoidon tervehdyttävä vaikutus oli jo tuolloin tunnettu. Tarkoitukseen käytetyt lamput heijastimineen mahtoivat kuumentaa huoneilmaa. Seinässä oleva saippua pullo korosti omaltakin osaltaan käsihygienian merkitystä infektioiden torjunnassa. Potilaille oli varattu myöskin päivien ajaksi oleskelutiloja. Huoneen oikeassa reunassa näkyy koronapeli. Viihtyisyyttä tarjottiin myös sanomalehti sanomalehtinurkkauksen ja lukulehtien avulla, Tapetit olivat aikakauden tyylin mukaisia. Pikonlinnan muunneltavuudesta oli hyötyä myöskin sotasairaalana. Koko henkilöstö, sekä miehet että naiset, olivat yhteisissä sotaponnisteluissa. Sotien jälkeen laitteistot alkoivat lisääntyä ja diagnostiikka täsmentyä. Vanha, aiemmin esitetty laboratorihuone on nyt uudessa tunnelmassa. Sentrifugio on saanut rinnalle mikroskoopin ja spektrofotometrin, jotka mahdollistivat uudet analyysimenetelmät myöskin itse pikon linnassa. Monet laitteet, kuten esimerkiksi piirturit, olivat kuitenkin pitkälti mekaanisesti toimivia. Vähitellen laitteistoihin kytkettiin sähköisiä ohjaus- ja rekisteröintielementtejä, vaikka tämäkin piirturi itsessään toimii vielä mekaanisesti. Myös itse rakennus ja ympäröivät puistot ja puutarhat laajenivat yhä monikäyttöisimmiksi ja kauniimmiksi. Henkilöstökoulutuksen merkitys kasvoi myös kansainvälisyyteen. Ulkomaisia tutkijoita värvättiin ja omaa henkilöstöämme osallistui ulkomaisiin koulutustilaisuuksiin. Jatkokoulutusohjelmat laajennettiin koskemaan koko henkilöstöä. Kun tuberkuloosia alettiin saamaan kuriin, vapautui tiloja uusille toiminnoille, kuten esimerkiksi syöpähoidoille. Tähän tarvittiin uusi sädehoitoyksikkö. Vähitellen ilmeni kuitenkin, että yliopistosairaalan ja erikoissairaanhoidon sivuyksikkönä Pikonlinna ei muunneltavuudestaan huolimatta ollut enää tarkoituksenmukainen. Pikonlinna siirtyi yksityiseksi osakeyhtiöksi ja tarjoaa toimitiloja muun muassa terveys-, hoiva- ja hyvinvointipalveluyrityksille. Tämän päivän Pikonlinnassa on tallella samoja huoneenratkaisuja kuin alun perinkin. Seurusteluhuoneen korona on kuitenkin nykyään poissa. Myös suuri kaksikerroksinen juhlasali on tallella. Kangasalainen urkuharmooni ja hevostaulu viestivät toisaalta perinteistä ja tämän päivän kangasalasta. Puutarha suihkulähteinen, nurmikkoineen ja puulajeineen on entistäkin upeampi. Eteisaulan orava voi kiipeillä tänä päivänäkin Pikonlinnan puistossa. Toivottavasti sinäkin viihdyit kierroksellamme 30-luvun pikonlinnassa. Kiitoksia.